Se olisi perjantai alkuilta meneillään, ja mitäs se meinaa? Sehän meinaa ensinnäkin striimiä, ja siksi toisekseen sehän meinaa viikon loppua. Jes, viikko taputeltu. Se on aina loistava hetki. Eipä kuule sen kummempia esittelyä, varmaan meikäläinen kaipaa Harri täällä peliturbiinista. Hyvää perjantai-iltaa vaan. Sieltä yksi miisa heti messiin. Vähän tässä raidaan taas elämiä varuilta, kun tuntuu, että niitä aina tarvitaan. Jes, sieltä. Pompu. Aappina, mitä se siinä aappinoi? Moro Mikolle! Aku, sit mennään. Oot mä heti kuollut. Ja kapteeni Suolisolmukin näyttäis olevan linjoilla, kiitos vaan postauksesta heti kärkeen. Aha, tää oli tää. Bain. Hei. Sieltä lähtee taas kapteenin särmän käsilippaan. Tervehdys. Morjesta vaan. Mitäs pojat meinas viikonloppuna tehdä? Sehän en varmaan tee hirveästi mitään. Se laatikko ja sieltä loput laatikot noin ja... Sieltä ja vieläkö täällä on kaksi elämänlaatikkoa odottamassa. Yleisurheilun puolella mennään, alright. Mitäs mielenkiintoisia skaboja siellä on vielä tulossa? Seuraan aikas vähäsen mitään. Jääkiekon KHL-jokereiden lisäksi. Nyt mä tein noin. En tiedä. Mitä tuolla takana muuten, kun toi jatkuu? Ainakin tänään menee viimeinen leffalippu vanhaksi, niin varasin sillä sunnuntaina Parts of the Caribbean. Alright. Itselle on vähän jäänyt tuo Pirates-leffasarja tuntemattomammaksi, vaikka mä oon varmaan jokaista tuota nyt uusinta osaa edeltävää kyllä katsonut, mutta huonolla menestyksellä varmaan nukkunut suurimmat osat leffoista. Mulla on vähän sitä ongelmaa kotona ainakin. 100 metriä aidat ja miesten köyhäs kävelyt nyt ainaskin kiinnostaa. Alright. Olisiko meidän käydä Lost Cities vaihteeksi? Lost City on paras city. The City. Pam pam. Sen jälkeen olisikin enää käytettävissä 200 euroista kulttuurisetelä tai 200 euroa edestä smarttumin virikettä. Voi että. Ja Pirates of the Caribbean ei ole mitenkään erikoinen leffasarja. Joo. Suositun oloinen silti, vaikka se mikään ihan äärimmäisen erikoinen tosissaan välttämättä olekaan. Niin, sen takia siinä on joo. Lost City. Olenkin katselmassa tuossa juuri Lostia. Nähän menee sitten mukavasti yksi yhteen. Täältä. Täällä on se syy, miksi mä halusin tulla käymään täällä Lost Cityssä. Vähän noita Crashin elukoita tuolta keräillä. Kutsun elämiä elukoiksi, en tiedä. Lepakkojuna. Kapteeni noiden pitäisi virkistää, mutta enemmänkin tulee stressejä, kun pitää kohta käyttää noita etuja siinä töissä käymisen rinnalla. Joo. Täällä
mitään enää on. Ja sieltä. Ja sieltä. Ompuja, ompuja. Tuolla oli muuten, nyt mä kuulin, kuului se dang, kun mä miettin, että mistä se tulee se mystinen metallilaatikko huutomerkillä, että tosta pääsee nappaamaan tuon pään. Nyt se laatikko on siinä. Katsokaa sitä laatikkoa, se on siinä. Yes, ekaa kertaa koskaan. Vitsi. Ei tarvinnut katsoa walkthrough-videota tämän selvittämisen. Sama, mä olen yleensä just ostanut leffasarjalippuja tai keikkalippuja niillä. Nyt on kyllä hirveä kasa käyttämättä. Joo, itse saan liikuntasäteleitä. Niille kyllä löytyy varmasti käyttöä. Tulee aina salille ne nätisti kannettua. Ja lisää lifea sieltä vaan tulee. Sieltä löytyy taas yks. Joo, nuo setelit. Erityisesti meinaa jäädä käyttämättä, niin sitten lopussa pitää ostaa niin näitä sarjalippuja. Joo. Dang. Oi ei, mulla jäi nyt saamatta toi. Molemmat. Tulisiko se lisko uudelleen, jos mä menin vähän päkkiin? Mä olin saa mokaset nyt tää homma. Ei näy liskoa. Miten noi voi saada muuten? Any special... Special things to tell to me. Tuo lippu, joka mulla on menossa vanhaksi, niin se on juuri viime vuoden setelillä ostettu sarjalippu. Yes. Tässä pystyy esimerkiksi cheattaa niin, että menis näin ja tästä ja jotenkin tästä. Ei pysty. Ei pysty. No niin, sinne meni se turhastais. No voin mä sinä. No onhan sinne kuuluis mennä, mutta. Voi vitsi, että mä kuolin, niin ei voi jatkaa sitä special gemin saavuttamista enää tässä. No on sellaista. Pystyykö tässä pelissä tekee wall jumpia, kuten muissa? Ei. Kai. Ei sano mitään wall jumpit. Seinä hyppelyt. Eli hyppää seinää juuri kun koskettaa sitä, niin painaakin vastakkain sen suuntaan hyppää uudestaan. Ei kyllä kuulosta mitenkään tutulta. Mulla oli vanhasta sitten vielä kans yksi lippu käyttämättä kävin. Dunkirkin kattoo viime viikolla Baby Driver kiinnostelis kans. Okei. Pitää hoitaa tää homma niin, että... Oho. Noin, ja sitten et mene sinne liekkeihin. Ihan sama vaikka tiput sinne alas asti, kunhan mene sinne liekkeihin. Noo, alas asti. Joo, mäkin kävin kattoo Dunkirkin viime lauantaina. Sellaista itse. Tähän mä kävin katsoa. Katso sen kauhuleffan. Ei ollut kovin kaksinen, ei uponnut. Noin. Elokuva, jonka nimeä muista, mutta siinä oli se joku perhe, joka asui keskellä jotain metsää ja joku virus oli levinnyt ja isäukko kuoli siinä ensimmäisenä. Edelleen. Ehdottomasti kannattaa nähdä valkokankaalla avaruuden. Tuntu on ihan mahtavaa. Kiitos suosituksista. Noniin, ekaa kertaa mä pääsen tommoseen roboluolaan. Laippi sieltä ja... No, mutta onko se tonne portaaliin? Video. No niin, ihan alas asti sen täytyy. Hyvä niin. Täältä lähtee.
Liian innokkaan. Liian innokkaan. Jes. Miltäs tää sitten näyttää? Hyi hitto, tää näyttää pahalta. Ui jessus sentä. Mitä mä niinku ton? Hei! Startti oli hyvä, mutta ei onnistu. Onneksi näitä bonusmappeja saa hinkuttaa vapaasti uudestaan ja uudestaan. Ei. Joo, miksi hyppäsin sinne rotkoon? En tiedä. Siihen jos osasin vastata, niin olisin varmasti erittäin viisas. En tiedä, että mitä vasen aivolohko ajatteli sillä hetkellä. Noin. Mut hei, nyt pitää mennä. On. Porukoilla vierailemassa nimeen sosiaalistumaan. Hyvät viikonloput, harjarrelle ja chat. Captain out. Kiitos kapteeni, että piipahdit ja mukavaa viikonloppua sinne. Niin, sitten paremmin. Ja, noin! Mitäs tässä sitten tapahtuu? Okei. No ei ainakaan pyörteellä pääse sinne. Morjesta myös polopyllero, olet siellä jälleen lurkkimassa. Ja näköjään muutama muukin silmäpari sinne pompsahtiin. Morjesta vaan kaikille Hartsa täällä peliturbiini striimiä veivailemassa. Crashia ensin trilogia täällä pelataan ja ensimmäistä osaa vielä toistaiseksi. Sä enää ihailet tämän monta kenttää on jäljellä. Ei noin. Ensin hyppäät, sitten pomppaat, pyörähdät. Ja lähteekö. Joko. Ei nyt se yppää liian tota. No vai. Urpo. Riellä olenen urpo. Tin. Noin. Ja sitten! Oho. Yes. Tässähän mä äsken mokasin sitten, kun mä niinku lähdin hyppäämään. Jaa, tossa mä. Okei, no tuon ois voinut tehdä toisiakin tapaa sinne. Nyt ei jäänytkään yhtään laatikkoa. Noni, soisin. Loistava. Nyt vähän eteni tää homma. Silleen niinku kivasti. Korks morjesta vaan sullekin. No sitten tässä selvitettäis tästä ja tosta ja toi tulee tuolta niskaan. Lingotaan se mäkeen siitä. Wow, just sinne checkpointille asti päästiin. Hienoa. Pyörähtää. Crash, et sä voit tolleen vaan ruveta tuhlailemaan niitä elämiä. Nyt hankit yhden takaisin. Kiitos. Seuraava bonus. Nestä bonus mäppen.
Jaa, niin tää on tää. Joo. Jätetään nyt tää vähän oikoon, kun emme voi saada enää tästä täysiä laatikoita. Tai siis, vaikka saataisikin täydet laatikot, niin ei saada sitä special gemiä, koska mä nyt on kuollut. Turhaa jäädä hinkkaamaan. Ah. Tuo on kyllä pahis. Badass oikein. Badass. Pahimmasta päästä. Badass pahimmasta päästä, etten sanois. Opettelepäis joku muu kes semmonen. Badass. Eikö sulla niinku levyny hartsa päällä? Vähän taas jarpa. Siitä. Suksin myös siitä ja sinäkin. Noin. Noin. Ihan jees, ihan jees. Noni. Olisiko meillä nyt tarpeeksi elämiä? Moni. Muista harisee vaan. Slipper climb. Kuulostaa kiperältä. L2. Ajetaan tonne päälle. Ei! Urpoa. Onneksi siellä on autoseivi alla. Näinkin voi käydä, kun on urpo. Todellakaan ollut tarkoitus tota ladata. Tuo 49. Tää kuulostaa nyt siltä, mitä oltiin hakemassa. Pam pam pam. Pam pam pam. Autosave tuo jokaisen cheattaajan unelman. Noin. Sinne sin vaan. Oi, nyt on erikoisen näköistä. Erikoisen näköistä hommaa. Vähän jännittää nyt. Tulee portaita, sitten ei olekaan portaita. Aha! Heti huijatti. Heti huijatti hartsa kuolemaan. Jessus sentään mitä. Tarkkuushyppyä. Ei oo meikäläisen vahvilla imeinaa tämmönen. Vähän jänskettää.
Tonnekin pitäis mennä. Miks? No koska siellä on life. Ihan vaan sen takia. Oh. Wow, wow, wow. Jessus. Highroadista kun selvis viime lähetyksessä, niin sit niinku tämmöstä. Sanonko mitä tarjotaan tilalla? Jumalation. Tässä on kyllä nyt tänä iltana tulee tässä olevissa hakkaa hermon vähän koetuksella. Se mitä? Noniin. Miksi mä lähin sinne? Miksi mä edes... Mitä tuo aku nyt jää saa tässä? Kerro pelastaa mut sieltä piikeistä, kun mä sieltä pääsin kuitenkaan mihinkään. Mikä on tämän funktio tässä? Todellakaan jumara. Näköjään se auttaa sitten ton verran. Nippu-omppuja sieltä. Liikkuuko nää jotenkin vähän eri lailla aina vaan samalla lailla vai eri lailla vai samalla lailla vai? Toi kun tulee tohon, niin just. Miten mä niinku tonne asti oikeesti pääsen? Hei, terve! Olen hieman ihmeissäni. No tohon ei kannata hypätä ainakaan. Rähmään käpälä. Interesting map sanoisinko. Noin, noin tulee yhteen niinku nätisti vielä. Tähän on mahdollista. Hyppääminen, mutta seuraava pari nyt ei tule yhtään niin yhteen kuin pitäisi. Tämä pari meinaa. Noin, morjesta Kimmollekin. Mikä toi käsi nyt on menessä sinne siitä? Hermoharrinis perjantai-spesiaali täällä. On vähän kuumat paikat meinaa tässä. Okei, tossa on tommonen. Joo. Mikäs Phoenix-lintu toi on? Pakko päästä, koska siellä oli elämä. Siitä tuli helppo hypätä ohi ja sitten se luorma checkpointti vielä missä. Yllätys, olet harja alussa, onnittelut. Tulee tämältä kääntää varmasti siis tutuksi. Just joo. Eihän siinä mitään tässäkään kohtaa, kun näin ja noin ja noin. Ja. Ding, ding. Noin. Ihan sama olisinko niinku voinut jättää hakematta niitä jutskuloita sieltä vaikka.
Yks sääli elämä sieltä. Vai, vai, vai. No! Niin, mä en pääse, kun se tulee se lankku siihen päälle. Happea. Pitäisikö ottaa happea? Otetaan happea. Noin, ja sit kun sä lähtee takaisin noin, niin sä hyppäät sinne. Hyvin vedetty so far. Sit vois vetää tässä happea, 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 happea. Noin, Phoenixin selkää. Kanasta laatikosta. Mitähän tässä vielä tapahtuu? Menee kiinni, mä tuottaa tai jotain. No, eka check, eka checkpoint. Mä tarvii ihan koko ajan hermoja enää menettämisessä. No, se lähtee vähän liian aikas. No. Voi Phoenix, minkä teit mulle. Ei, ei niinku riitä. Phoenix. Se vetää tosta nyt liian helposti yli. Way too easy. Tommoset portaat tulee tohon. Aha. Hienosti loikattu siitä. Taas ollaan täällä. Ompuja, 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 ompuja. Mä vaan luotin, että ne tulee sieltä. Ei, ne ei tullut. Älä oleta. Elämän perusvirheitä olettaminen. Thank you.
sitten. Aa, ajattelin, että tää on kyllainen hissi. No niin, olis pitänyt siihen ylimpään portaaseen vaan jaksaa kiivetä. Hississä voi vähän aikaa olla se, ettei maailma ole karkkuu. Se pitäis päästä ylöskin. Joo, tässä tulee tommonen laatta ja sit tulee noin portaat tuolta. Siinä järjestyksessä marjasta vaan kaikille lurkijoille sinne kotikatsomoiden ääreen. Peliturbiinin striimissä Crash pyörii Harri täällä äänessä. Portaa pois, sitten ne tulee pumppaan ja noin. No sit niin, just niin, just niin. Voi, nyt sentään. Kohta on yksi säälielämä taas kasassa. Se tulee tarpeeseen se elämä. Joo, juurikin näin. No niin. Taas etenis. Eten ihan sinne väärään paikkaan. No niin, sit se hissi on. Voi vitsi, mikä mappi oikeesti. Mä hetken mietin, että onks mä erehtynyt menee siihen spesiaalimappiin, joka julkaistiin lisäosana tähän lisäkenttään. Tää taitaa olla ihan pelin normimäppejä. Onko olla kyllä ihan haastava mulla. Omaa karua kieltää kertoo varmaan se, että jollain 35 elämällä tänne lähettiin. Kun tuo rupee liikkuu vielä kaiken, niin se liikkuu kans. Just niin. No niin, ja ylöspäin, kiitos. Kiitosta vaan taas. Mä en usko, että mä yletän siihen, niin sit mä ponnistan just tolle. Erittäin huonosti. Ei kiva sekään. Joko. Ei, sinne alempaa pääsee niinku aina vai? Sieltäkään sitten ihan alhaalta aloitetaan taas.
Seuraavalla kerralla ne on ajoitusmerkki. No ei niihin kyllä nytkään. No nyt. Pakko mennä. Joko. Laatan kautta tohon. Niin ylös kun pääset. Yhii. Ei oo helpoks kyllä nyt tehty. What the fuck ventti kans siellä lurkkimassa. Ei oo helpoks tehty harjoittaa tätä. Vitsin Dark Souls. Pelisarja johon ne varmasti tuli koskemaan tän jälkeen. Ei mitään tarvetta kiduttaa itseasiassa yhtään enempää ainakaan. Mm. Taas kun sanoin, no niin. Siitä. Mitään ei checkpointtia, ei mitään kivaa, ei yhtään mitään. Tosta pitäis niinku mennä. Oho. Oho. No ja sit kun on tän mokaan, seuraava checkpointti on tosissaan tosi ylhäällä. Kiitos. Täälläkään ei ole mitään piilossa. Tää homma menee tosta ja hissiin. Ja... ei pääse messiin, ei sitten mitenkään. Mikäs tommonen. Tommonen liikerata. Ekasta sinne. Sitten lähdetään taas ylös. Kiinteät portaat. Puolikkaat portaat. Tää toi touhuu. Joo, sit tosta taas lintuja. Wow! Kuinka monta miljoonaa hetkeä taakse vetää kelaa? Oli ihan liian monta. Niin. Niinkö? Ei se mitään meinaa. No, nyt oli tarpeellinen. Tähän mä en oo oikein aivopieren tässä. Wah! Noin, ota se elämäkivi ja sit sit. Nan. Vaihtoasemalla. Noni, piikki osu. Kyllä näistä elämistä pääsee selkeästi eroon, jos haluaa. Bum.
Papam. Taas hetken hiljaa ja huutaisin. Tästä tulisi taas jotain. Hupeneen on lifeit meidän aika kivaa vauhtia. Noin. Noin. Ei siis noin, eikä noin, no eikä noin. Olisiko joku taas tulla pelaa tätä mun puolesta? Olisiko mitään? Olisiko mitään? Olisiko ketään? Ten, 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 ten. Sieltä. Hyvin se menee, no hyvin menee joo. Turhautumisen astihan tässä taas ehtii niin pelaamaan. Just niin, sinne vaan uutta rundia hakemaan. Niin, se hyppäät nyt parri vaan oikeesti väärässä kohdassa. Hyväksy tosiasiat, opettele pelaamaan, lopeta valittaa. Selvä! Saako jo valittaa? Noni. Hullu kemisti. Nyt saisi checkpointi johonkin tähänkin väliin, niin olisi ihan kiva. Mä vaikka jäädä tohon lautallekin keinumaan. Niin! Kun ei voi liikkua silleen niinku ympyrän muotoisesti tai jotenkin, onko niissä pitää olla joku tommonen ihme epäsymmetrisyys. Siitä nää mun kaikki pikkuvirheet johtuu ja siinähän se haastekin tässä on. Sä jotenkin ajattelet, että ne menee pyöreästi, vaikkei ne mene. Elämän verran. Mutta ei checkpointtia näy missään. Ei edes täällä. Tää tulee nyt tohtorin pää. Ei sitä käy vähän. Kato ei liian korkealle osaa hyppi. Yksi tohtorin pää on jäänyt matkasta. En huomannut missä kohtaa. Ei nyt puuttu, niin meidän bonukseenkaan on mitään asiaa. No se mutta se... Tää on toi ihan kiva tulla ja mennä. Ai, tänne asti vaikka mä jonkun checkpointin mun mielestä sain. Mä kuvittelis mä vaan. Ei mitään, laitetaan alkuun päin vaan, kyllä se siitä mies karaistuu. Kuva kun meni sinne.
Ding. Hyppyä ajatuksethan siis paranee koko ajan, se on ihan selkeä. Se ärsyttää, kun jää jumtturaan näissä niin herkästi. Noniin. Aiemmin se on heittänyt ne silleen, että kaikki on mennyt yli, niin luotin siihen näköjään taas. Väärinhän se meni. Ja alas. Ja vaihto. Noin sieltä alas. Ei mitään haju, millä mä tosta nyt niinku selvisin, kun mulla oli akua, kun en mä tehkään. What? Totako mä äsken muka saan? Ha. Aivan varmasti kävin kyllä tuolta. En tiedä. Ei siellä ollut mitään checkpointtia tähän. Pääsin sentään tänne rauhoittumaan. Miten tästä niinku tarkoitus edes mennä läpi? Tätähän saa yrittää tässä on niin pitkään kuin haluaa. What's the order? Lisää elämän. Joo. Tonne pitäis päästä, niin saisi tuuttuvat laatikot. Tohon mä lähtis ehkä eteen. Jopa joo. Ei mennyt. Ei mennyt Strömsössä, eikä missään muussakaan mennyt. Menikö mitenkään? Ei mennyt mitenkään. Ei mennyt mitenkään. Ei mitenkään. Ei mitenkään päin. Miss Weasel, morjesta vaan sulle. Jättävä väli. Ei todellakaan jätetä väli. Oh. Yritä. Morjesta vaan kaikille kattojille siellä ruudun toisella puolella. Aha. Tää on nyt noloja. Sattumusten sarja taas. Se on pitänyt vaan olla. Tarvittais taktiikkaa. Yhden kerran vahingossa päässyt vähän paremmin eteenpäin siinä. Tarvittais vähän taktiikkaa, poika. Sama, jatketaan me eteenpäin. En mä tästä kuitenkaan saada kaikki laatikot mitenkään. No, ei sinnekään olisi kannattanut ehkä mennä. Okay.
Okay. Special bird. Niin. Tämmönen nopea kosketus. Just niin. Vähin käy elämät ennen kuin loppuvat. Etkö sä oikealle ollut menossa? Niin hyvä kysymys. En minä enää muista. En varmaan ollut menossa. Todennäköisesti, koska ne on tyhjiä. Niitä peli mahdollistaa vielä tämmösenkin sekoilun näköjään. Kyllä mä olin oikealle menossa. Kiitos vaan huomautuksesta. Joo. Voi crash, kun et sinä nyt osaa mitään. Lisä lifea, mutta olisiko kannattanut jättää ottamatta, yrittämättä? Ehkä. Kenties. En tiedä. Mahdollistetaan taas yksi yritys lisää. Mahdollistetaan yksi itsemurha siis lisää selkeästi. Parempi kuin et mene sinnekään, jos sä sieltä checkpointtia sieltä mitään. Kato, elämiä. Läppi. Oho. Nyt saa hengittää taas. Jei, juurikin näin. Tämmöstä kenttää pitää ottaa. Se nyt kuitenkin. Tuli lähinnä kattoa, jos täältä saas vaikka elämiä jostain. Elukoita elämää. Oho. Sehän tos kerralla alas. Ja siinä on mitään. Katsotaan sen vähän välissä. Tilanne korjattu. Oliko se vähän niin kuin joku bonuspaikka? Tosi vähän niin kuin vahingossa sinne.
Vissiin joo. Vaikka sit. Vahingossa bonuspaikkoja. Hukkaan meni. Se life. Se mitä? Jatketaan. Ei sen päälle ei saa hypätä. Saanko tässä pinnattua rikki? Ei. Mä oon kohta alapuolelle taklattu. Ei. Eli siihen ei saa osua. Mä menin tähän nyt testailuun, meni kaikki mun elämä. Ajatus katkes.
detektiivi. No, ihan turhaa tulin tähänkin mappiin. Tuhlaamaan elämäni. Ding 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 ding. Kato. Pääsin myös toisen bonuksen. Wow. Ei huono, ei huono olles, kato. En mä kyllä täällä välttämättä pärjää, mutta... Tää meinaa. Niin, eli tosta saa. No, en mä tiedä, onks tää nyt mun juttu sit jäädä tänne pyörimään. Idean sain, ehkä me yritetään uudelleen vielä. Ideaan kyllä sain hyvinkin tuosta kiinni, että mitä pitää tehdä. En tiedä lähteä. Kolmas kerta sitten ja näin yritetään esimerkiksi. No ei. Ei jatketa tätä yrittämistä enää. Joo, sieltä bonuksesta on laatikot, että olis pitänyt vaan käydä kaivaan, se on ollut niinku siinä toimeksi, mitä on. Mä en nyt rikoo mitä siihen miskaa. Ihan terpeiks muutenkin sattuu jo, niin vielä laatikoita laitetaan niskaan. Sellaista se on siis jo sitten, ja niin. Lights out. Lights out! No, tää onkin just semmonen kiva mäppi, minkä mä haluan. No niin, sinne vaan. Valot pois. Kenenkään ei tarvii nähdä mitään. Jippi kai ei. Yha sanonko mikä mäppi. Voi jumaleishön. Enemmän mulla on vaan vauhtia päällä näistä helpommalta tuntuu. Just niin. Just hienoa.
Aika! Nyt kun loppuu akuakusta virta, niin sitten ei oo mitään. Damn it! Aika pitkiä loikkia tässä meinaa saa tehdä. Pam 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 pam. Mitäs sieltä rupee tulee vastaan? Checkpoint sentään. Oi! Pitkiä loikkia tekee, niin kannattaa varoa, ettei housusta ratkea. Tuo on Mikko ihan totta. Siitä yks akuaku taas missihin. Mikäs siellä heilahtella? Ei! Joo, moro! Moo, sinne vaan. No, mitä? Nyt on raivot lähellä. Mitäs sitten tehdään? Nähdään jotain tommosia. Sit kun ne valot oikeesti, niin sit kun ne valot on pimeänä, niin ei se niinku vaan pysty pelaamaan. Älkää parpittaa aina kun meinaa hypätä rotkon yli, niin riisuisi housut jalasta. Kyllä, musta vähän muntuu kans siltä. Se ottaa liian aikaisin tuo akua kun tossa. Sinne se meni sitten. Hieno homma. Hieno homma. No, ekaa kertaa tänään vasta tulee tää ruutu. Tunti ollaan kuitenkin pelattu. Ei huono hartsa, sä oot kehittynyt. Kiitti. Se oli vaan se aivosyys. Todennäköisesti. En tiedä, kun tuntemat. Mitäpä vielä? Siitä se lähtee. Mutta evoluutiota harris, kyllä. Akuaku loistaa pimeydessä. Tietä se näyttää. Hartsalle valaisee voitokasta reittiä kohti. Parempaa huomista. Muilla evoluutio menee miljoonia vuosia harrilla yksi tunti. Totta muuten. Ei huono. No niin. No evoluutio meni taaksepäin. Miljoona vuotta taaksepäin. Noin ikäästi. Reikä! Mä jäin nyt junnaa tähän. Aivan juurikin näin, tätä mä vähän pelin. Tää on ihan
Sitten kun se loppuu tuo akku-akun valaistus, niin se on ihan turha yrittää mennä enää mihinkään. Ei. No. Game over. Jos valot menee, niin sitten pitää edetä käsikopelolla. Ei tos voi edetä käsikopelolla, et sä näe mitään. Et sä näe mitään, sä et vaan näe mitään. Lights out. Voi olla, että käsikopelollakin jotain, sitten se ehkä jotain näyttää välillä, en minä. Ulbubaga. Sinne ja sinne ja eteenpäin. Jos me tässä kuvitteellisesti no tosta me nähdään, että siinä on edes varmaan rotko, kun noin putoo sinne. Siinä oli jonkin näköinen rotko siinä. Hyvinhän se meni. Okei, elämien suurkuluttaja Mr. Harry. Se jaksi. Sinne meni taas. Life figuuriseksi muuttu. Taas sieltä lisää elämiä vaan pönttöhön. Pönttöhön. Hypyt alkaa olla hyviä ajoitettuja. No, sinne meni. Suuret puheet. Liian myöhään. Pitäis antaa vaan itselleen vähän aikaa. Jaa, 5 elämää tullut. Game over.
Wow. Jos salaista oikotietä siellä rotkas, no ei näköjään. Hyvä kun varmistit tämän tiedon. Niin. Liian herkästi, liian liukkaasti. Sieltä. Taas sorruin tohon, kun mä näin, et se ei oo siinä. Vai näin? Mä näin, et se oli siinä. Virhe on se, että se pitää vaan mennä ja hypätä. Sama täällä, mene ja hyppää. Mä sit eteenpäin. Odota, että vaunu tulee lähelle. Älä odota liikaa vaihtovaunua. Sitten hyppäät sinne ja jatkat matkaa sinne. Aivan normaalisti. Voi, nyt kävi tuuri. Voiden kanssa olla tarkkana, ne vie sulta valon. Ui. Oh, siellä on sakua. No niin, mä arvasin, että siinä on tullut just edes rotko. Damn. No! Harri, nyt fokus päällä. Joo, moi moi. Moi moi. On hiljaisuus. Hyvä, nyt en mokannut sitä. Sen hätiköin tuota hyppyä. Tuota vähän jään hätiköimään sitten näköjään.
Ei. Miksi? Miksi oi miksi? Liikaa vauhtia taas tarvi päällä. Näin. Riittävän lähelle, kun me nyt niin saatetta selvitä jopa hengissä. Kiva. Game over. Ei Harri, ei. Bumbulaa. Ulpukkaa. Unkaraa. Akuaku. Aku.
Kun on pimeätä, niin sitten on pimeätä. Meinasin mennä rotkoon. No, mä niinku... Mä en tiedä mikä tässä on tää juju, et sit kun se valo menee pimeäksi, niin mitä sitten? Älä ole noin ADHD vai? En minä mitään ADHD. En ole ADHD. ADHD. Tää on vähän tämmönen ADHD mämpi. Vielä vähän mennessä. No. Hyppö! Miksi et hypännyt? Miks tähän samaan kohtaan sit loppupeleissä jää niin helposti jumi? Siinäpä vasta kysymys. Vaihtovaunu. Vaikka ja mitä? Oh.
tosissaan toi niinku reitti, mutta vissi tos vaan loppuu lamppu. Ei voi minkään, se vaan hyytyy siinä kohtaa. Ii, ei sinne. Pitkälle tässä hommas, kato. Pitkälle mennään. Mentäskin. Kaukahan mä oltais jumittanut tässä ihan liian kauan. Niin, mä en sitten taas mennä sinne rotkaan. Sitten se jättää tähän venaan, niin se ei ainakaan paranna sitä, että se lamppu palaisi yhtään pidemmän. Vielä vähemmän. Älä sitten taas. Game over. Hartsa on vähän ADHD. Hartsa, sä oot vähän ADHD. Mennään ajoissa yhdellä hypyllä, eikä meillä siihen miettimään. Näin, ja sit mennään jo, niin. Se on mentävä. Tohon ei olisi ehkä tarvinnut noin vahvaa mennä, mutta mennään mentiin, koska seuraava lautta jättää jo. Sit sen tulee se vaihtopalikka, noin. Noniin. Hyppy muista se hyppy. Mikko, missä olet? Mikko, tule auttamaan. Kertaa koskaan ehkä hyppäsin rotkoon tänään. Jos ette vielä ole nähneet, niin nyt näitte. Whoa.
Backward, flipboard. Flipboard, backward. Välissä ollaan jumissa. Ding dong ding. No. Miksi sinne pitää hypätä, kun sä näet, että sä teet? Varmaan siksi, koska sä luulet olevasi niin pirun hyvä. It's not nice, it's not easy. Mimmosta hommaa se sitten, niin. Mitäpä muuta. Jee, jee. Siihen mä oikeesti luulin ehtivän. Se ei ollut semmonen urho ajatus, vaan oikeesti luulin menevän. Juna ja lautta on juna. Koska...
Tossa on se, mihin mä tähän asti. Joka kerta mokannu ja taas mokasin. No niin. Tämähän vaan ei yllätys. No voi nyt. Taas me ens mennä yli. Tämä mappi on varmaan niinku just niin lähellä kuin vaan ollaan voi maaliin pääsy. Usko ken haluaa, Harri tahtoo tietää. Ei Harri tahdo tietää, Harri tahtoo tietää, ei se halu tietää. Miks mä taas niinku... Niinku myöhässä mä tiedän sen, niin miksi sinne pitää niinku kiiriä. Noin sinne mennään, jos ollaan mennäkseen. Sama tässä, se on mentävä eikä meinattu. Tää hyppää, ukko. Mistä muustakin siippuet, niin sit sä hyppäät ohi, jos oot hypätänkin. Se on ollut sit se viides sarja taas siinä. Voi. Morjesta Devil620 ja Mamupatia ja Shaibula. Morjesta vaan kaikille. Mitäs siellä on viikonloput lähdössä käyntiin? Perjantai-iltaa tässä mennään. Pelit turpiin striimiä. Olette tullut seuraa. Mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa. Se on tuskastunut jo jonkun tovi. Lights out mapissa. Yritetään nyt kovasti päästä eteenpäin taas. Tää checkpointilla asti yleensä siitä alkaa tapahtua jotain käsittämättömiä lapsuksia. Venäjälleen tapahtuu jotain ihmeellistä. Tai todella ihmeellistä. En tiedä, ei tarvitse tapahtua. Se vaan rupeaa breikkaa tekemään perushommeleita. Ja tässä hengestä pääsee, jos niin haluan.
virhe. Sitten kun sä ei tosta vaan niinku hyppää väliin. Säkö siitä? Ding dong ding dong ding dong ding dong. What are you doing? It's game over, you douchebag. Okay, okay, thank you everybody, thank you everybody. Ding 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 ding. Rytmitettyä juoksemista vaan läpi kaiken mahdollisuus. Höpö, höpö. Lautta on saapunut, hyvä. Totta siitä on mennyt. Vaan tiedät minne pitää mennä, kun valot sammuu, niin valot sammuu. So simple as that. Ei saisi nyt niinku tohon viimeiseen kohtaan, mihin mä nyt joka kerta jämähdän ja tömähdän ja tumahdan ne mun. Pam
sieltä. Semmonen magic trick, et salaa saanut valoa jostain. Sehän olisi maali, oikeesti. Tiesi, että se maali on tossa mutkan takana. Mä näin se ekaa kertaa, niin mun rupesi varmaan vielä enemmän harmittaa. Huonosti tää on mennyt. Urpukaa, sitä se sanoo mulle. Pelaan urponkaa. Mitä niitä meininkin. Stomposta paljon ilo. Vumpa hedelmistä. Noin, noin, noin. Pussimäyrä. Näytän nyt mitä meidän viikonloppu lähtee käyntiin kuin oikeesti. Nyt sinne niin.
En mä nyt kyllä sanonut, että sä sinne saat hyppätä, mutta sä nyt hyppäsit. Ei voi todellakaan jäädä noin pitkäksi aikaa lojumaan. Ei todellakaan jäädä noin pitkäksi aikaa lojumaan. Automatisoituu. No ei näköjään ihan täysi. Päästä tänne asti. No sit se valo sammuu. Ja sit mä putoon ihan viho vitsi. Ai vitsi vimpula. Sinne meni Crash sekos. Jokaisen joutuu ottaa erikseen. Monika,
Oo. Turhaan ryntäsin sinne. Turhaan syöksyi trottoon. Hyppäri olisi auttanut kummasti tuossa tilanteessa. Varmaan semmoinen mappi kuin Walkthrough, kun kaveri nakuttelee siellä vasemman käden silmät kiinni. Valot päällä tai poissa. Oho! Annan pienet itselleni. Hyvä hartsa. Hyvä hartsa. Annoin pienet itselleni. Huhhuh. Pakko tulla hakemaan jääkaapista kolaa. Kossovissi tuplana, no ei sentään. Jaws of Darkness kuulostaa kyllä ihan järkyttävältä mapiltä. Tämmönen mappi sitten. Game over. Yritän tässä. Taas ihan varma itekään. Miks mä meen tohon niinku tolleen? Miks mä niinku vaan menen tälleen siihen, että noin. Kaikki pitää tehdä pari niin vaikea.
Pom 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 pom. Palaa tuli menee, Kuppia kannattaa, mutta pitääkö tänne alkuun taas palata nollalla elämällä. Leveilemään. No niin, se siitä. Ei siinä sen kummempaa. It's not over. Käpälä. Mä noita lisälifeja. Sota 12 laatikkoa. Ei muutama. Piu piu piu. Kerran. Uudestaan sanoisi teletapit. Vielä yksi. Aha. Jäänkin sinne liitystyksistä sopivasti. Akua, kun pelastuin. Mhm. Siinä on tämmönen hissi-juttu. No, se mistä alustaa. Alusta vai tunnu missään.
Aha. Nytkö Hartsa ottaa Kossu vissin tuplanen edelleenkään? Tosta, miksi luin uudelleen tuon kommentin, en tiedä. Ehkä siksi, että se oli viimeisin kommentti. Taasti, mutta varmastihan tää homma nyt tuntuu taas etenevän. Kommentti oli niin tyhjentävä, että ei kenelläkään ole enää mitään sanottavaa. Vähän ollut hiljasti jo tällä viikolla. Ei se mitään, ei aina voi olla juhlapäivää. Liekkö arkeen palaaminen lannistanut niin monen, että ei oo jaksanut tulla striimejä kattelemaan, saati sitten kommentoida liikaa. Voi hehmä. Sieltä. Sinne, tosta noin. Siis pomppiminenhan tässä on se niinku kaiken A ja O oikea-aikaisesti. Eikä tuotakaan tosta tarvinnut tehdä, eikä kannakaan tosta tarvinnut hypätä tolleen. Viimeisiä viedään ja... Silleen on näki vähän pomppiminen siininä. Hieno. Wow. TNT, it's the dynamite. Lägaa siitä hypätä siitä. Näin. Voisihan siitä pitää, miksi mä heti tajun. Wow, ja se oli siinä. Sä hyppäsit vaan suoraan rotkoon.
Ding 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 ding. No. Wow. Siinä ei ollut mitään wowta mun mielestä. Ei mitään. No niin, käyhän sitä nyt sitten itse. Lentävät lautaset, mitkä nää on. Kivialustat. Ei tonne asti. Ostaakseni toski pärjää hyvin, kun hyppii vaan. No, näkkiä puolelta toiselle. Joka suunnan on hyöno. Bum, bum, bum.
Paistut siellä kun mikäkin kannattaa sanoa. Tuolle pääs on turhaan. Mitä ajattelin, en tiedä itsekään. Game is over. Taas mä tein sen saman. Miks mä niinku jää jumittaa tohon? Over.
Tin. On tää nyt hyödyllistä taas. Vedät ihan naula päästä. Taas ADHD-meininkiä. Näin, ettei se riitä. Jos minä sille voin. Harri, miksi teit sen? Thank you.
näyttää paineita. Viimeisellä elämällä kato mennään tästä. Noin. Viimeisellä elämällä jorpakkoon. Oi voi. Oi voi. Superrunkaka heti alkuun avuksi sieltä. Enkä se muuta auta. Yritystä oli jo. Pientä hieno sääntö enää. Pientä hieno sääntö. Siitä sitten alusta. Kuka olisi uskonutkaan?
Joo. Mitäs sitten? Vai. Surkia yrittämistä. Taas joku uusi yritys. Sinne tammen. No niin. Urpo. Ihan semmoista pientä. Ihan semmoista pientä tässä ilmassa. Ihan semmoista pientä.
Vau, wow, eka kertaa täällä asti. Tuo vaan loistaa tossa. Muuten vai siihen saa mennä. Noo, taas täältä. Täältä asti kivasti näin. Checkpointin checkpointin siinä välissä. Jumaliste. Onko ole käpy täynnä tätä peliä tällä illalla? Lapsuudestani tuttu ihana peli on muuttunut aivan Dark Soulsiksi. No, sinne vaan. Täälläkö kestää kantti? Alkaa olemaan viimeisiä yrityksiä kyllä nyt. Vielä kerran. Ei turhauduta. Ei varsinkaan ärsynytä. Kaukana. Ei ollut kaukana, ei niin lähellä. Eikä sinne. Ei
Liian vaikeet. Kyllä se oli siinä tänään. Kiitosta vaan kaikille mukana olleille. Katsotaan ensi viikolla, miten ollaan linjoilla. Laitamme someen teille aikataulu ja niin edelleen tuttuun tyyliin. Myös tänne Twitchiin päivittyy, kun tiedämme, mitä aiomme ensi viikolla tehdä. Minä olin Harri, tämä oli Peliturpini perjantai-illan striimi. Kiitos Mikolle, että olit siellä messissä. Kiitos Kimmolle, kiitos kaikille muillekin. Palaamme jälleen, se on moro.